ollut. Peli käynnissä, Ricky Lindell korjaa kohti pallon Jokelalle, Jokela hyppyy taamaan, ottaa asemia levyn edessä. Lindell, työntöheitto, raudasta ulos, ei riitä, Stokes oma hyppyheitto. Topias Jokela, onko päivän kolmas hyökkäys levypallo? Kaukaa, pitkäksi menee Jokela, päivän 5. hyökkäys levypallo, sen jälkeen Mäntyseltä ekstrapassi. Jolson kuljettaa Jokela rintaan. Se on hienoa, koska se tuo hänistä niin kuin TP onnistuu löytämään sen mismatch-tilanteen ja Juho-Matti Henttonen pääsee rankaisemaan. Jokela juoksee hyvin kenttään, Mäntynen toimittaa. Lindell vastassa Golson, Jokela hakee asemaa sisältä. Jokela veivaa ja nostaa. Puolitossua kolkkiviivan sisäpuolella ennen kuin heitto liikkeelle lähti, mutta no. Williams ei saa pidettyä. Jatuva jättö. Mäntynen pallossa. Kellojen välinen ero noin 9 sekuntia. Mäntynen ajaa ohi. Korin alta 7-8 lukemat yhä edelleen. Lofton viereen. Jan. Toin. Viereen Jokelalle. Jokela. Steppailee näin kolmonen ilmaan. Siis ei menekään sinne. Olin jo aivan satavarma, että tuo napsattaa sisään, mutta... Innamaa vastaa Jokela. Innamaa hyökkäys sumerisoon edessä. Laittaa, mutta syöttö on huolimaton. Juan Jackson katkaisi jälleen. Jackson kaasu pohjaan. Jackson loppuun asti. Nyt tekee Jokela hienosti tilaa. Jokela screenaa. Slippaa. Jackson. Jokela. Korin alta. Lindell! Lukkonen naulaa vaparit ja tasoittaa ottelun Boyd. Nopea näyttäytyminen Spenceriltä. Jokela yksin korin alla. Viimeistelee lopulta paikalle tulleen Lukkosen screeni. Ja aikainen syöttö on väärä valinta Fortinilta hyvin. Juan Jackson, vaikka ikään kuin avoimesta stanssista onkin, niin ylipelasi tuon syöttön. Juan Jackson rullauksen Jokela. Fantastinen viimeistely! Terve! Ihan kaikki valmiudessa ole, mutta Jokela pääsee pahtamaan. Corny Fortin Jokela viivalla. Näin ensimmäinen säk. Jokela. Näin. eipäs onnistu tuosta Mäntynen ja ottelua. Mäntynen antaa siihen Lindolle ja Lindell tähän otteluun 8 pistettä tehnyt jo. Patrick Tapé puolitoista viikkoa sitten. Jackson. Ross. Häntä vastassa Jokela. 10 sekuntia hyökkäyskielossa aikaa. Ross tekee sitä takaisin. Verran aika kun Aino liukuu pitkälle. Viimeinen minuutti käynnistyy. Hyvä yhteispeli, Jokela vasurilla no. Ja sitten tullaan kohti koria ja aivan vapaaselle. Mäntynen, Alanen. Alanen harppoo leijappi, mihin ei ollut yhtään palloja kellotettu, mutta se nyt sieltä sitten Clearille.